kuskin on kunnossa, joten Alumni aloittaa oman urakkaansa ja siitä lähtee Johannes Alanen ensimmäinen tälli 134. Kova pommi, kova pommi. Meni vielä pikkusen tuosta tutkasta sivuun. Isoimmat kummat tulee kosuutumaan samaan kohtaan, mistä mitataan. Alanen, seuraava kuti, 139. Ja lisäpisteet siitä, että Nima kilisee. Kyllä. Tässähän päästään erinomaisille tuloksille. Heti ensimmäisellä kierroksella 137, joten se 139 kilometriä tunnissa on varsin hyvä avaus, Johannes Alanen. Sitten tulee Tim Uusela ja Bernada. Tuore jatkosopimus takataskussa Tapparan kanssa. Ja 137 kilometriä tunnissa Harmen Laadin avaus. Toisella yrityksellä 121 kilometriä tunnissa. Ja 114, 137 kilometriä tunnissa. Se on meidän Laadinen vastaus. Se oli kova tulos, ei jäänyt 2 kilometriä joususta ja joskellaan hirveän kovaa. Ja mielenkiintoista totta kai Tapparan kannalta se, että Bento Ladille tuore jatkosopimus, että mies on löytänyt hyvän kodin niin sanotusti Tampereella. Kyllä, se on hieno homma ja hän on varmaan viihtynyt täällä. Ja... no niin, siinä joku laittaa aika homma. Juhani Asu, Tiimen Mäntylän ensimmäinen laukoja on 117 kilometriä tunnissa varattuna täällä toisella yrityksellä. Ja vielä on yksi laukaus. Ja sillä varastossa 110, joten se 117. Jää Juhani Asun tulokseksi ja vielä siellä yrityksiä on yksi kappale. Ja 160! Plus tänne näin. Pistit viimeisen niin sanotusti kiukkua peliin. Joo, täytyy sen verran huonottaa reikaan. Oli vaan kyllä kiukkua. Minkälainen, jos sä itse lähdet kuvaamaan vähän sun lanaria, niin minkälainen pelkos se on? Aika harvoin vähän se käyttää pelissä. Enemmän kuinka flexeri se treenin jälkeen. Asia selvä. Team haasteet on sitten jo seuraava asia, mitä suorittamassa. Kaksi yritystä siellä on jäljellä. Toni Utunen suorittaa Team Haastajista ensimmäisenä. Ja 136 kilometriä tunnissa on ollut lopulta Utusen piiska tänään. Sitten Mikko Männikkö ja Alumni. Ja minkälainen on Männikön potku siitä ensimmäinen 126. Alumnin pohjatulos on siis 139, Johannes Alasella. Kaksi laukausta edelleen tuolta ei rekisteröidä. Joten Männikkö piiskaa 123 kilometriä tunnissa. Aivan hyvä tässä, olisi mennyt pelissä. Ja siitä tolpan kautta ilmeisesti yksi, tuleeko yksi yritys vielä? Ei tule, kyllä se on siinä. Joten 126 kilometriä tunnissa. Mikko Männikkö, Alumni. Sitten tulee Valtteri Kemiläinen, Tim Kuusela toisena laukojana ja Kemiläinen piiskaa 143, erinomainen avaus. Seuraava ruoska parantaa 146. Siihen on kiva mennä maskiin. Vaihdatko vaiva? 20 vielä vaiva. Kyllä. No niin. Hän hakee Patrick Laineen vaiva. Katsotaan miten Patrick Laineen maailmalla lähtee. 120, otetaan siihen CHL-peliin ihan oma maailmansa. Minkälainen tatsi Patrick Laineen maailmassa? Huono. Ei, se ei ole rennyt ketään.
selvästi näkee, että omalla työvälineellä lähtee, ja miten tyytyväinen sä oot 146 kilometriä tunnissa. Mulla on enää kovempaa, kun mä tiedän sen leikkaan, se riittää mulle. Asia selvä. Ja näin tulee sitten Jere Karjalainen, Team Mäntylän. Seuraavana laukoilla Karjalainen tuossa oli jo vähän haastelemassa ja lupasi pistää kovaa lukemaa, ja sitä kovaa lukemaa sieltä nyt haetaan. Yksi mahdollisuus vielä yrittää Jere Karjalaisella. Ja vieläkö löytyy 126, joten ei pysty enää tästä parantamaan. Tunnissa näinkö se jää sitten sinne lopulliseksi tulokseksi. Kasperi Silotaivalolle seuraavana haastajien laukojan. 136 kilometriä tunnissa pohjaa Silotaivaan pommittaa. Toinen vähän lipsahtaa voimaa siinä Tokion takana. Ja Silotaivaan 131 kilometriä tunnissa ei pysty parantamaan. Ja se on siinä 137 kilometriä tunnissa jää siis lopulliseksi tulokseksi. Mutta täytyy väliin heittää tähän sitä, että kyllähän se ei joudut ottaa aika hienosti. 131 oli siellä kärki ja 120 jotain oli aika monta laukausta. Että kova lähtee jo heille. Ja sitten lähtee myöskin Arne Pentikäinen, ne 82. Pentikäinen antoi oman pelinumeronsa 82 tonne ekalle. Ja tosiaan kävi tuossa sanomassa, että jos se tukka vaihtaisi tuonne ränniin, niin hän saisi parempia tuloksia. Nyt parannetaan 117. Tuossa on 50 vauhtiakin kuvatta tulee. Kuva lähti 81 ja vieläkö lähtee yksi yritys, kyllä lähtee Pentikäinen laajalla kaarauksella 111. Ja vielä saa Pentikäinen höylätä 114. Osaatte tänne, me pitää vähän selvittää. Se oli semmoista hakemista, mutta löytyyhän sieltä aika kelvollinen. Se oli vähän kuin mura. 146 kilometriä tunnissa, niin ei todellakaan ole huono. Sanoin toki, että jos se tutka olisi tuolla rännissä, niin saisi parempaa panosta. Sitten olisi rakoneen, että ensimmäinen on mura. Mutta ollaan tyytyväksi. Ehdottoman hyvä suoritus. Saatte Pentikäinen samalla kuin Niko Ojamäki kukkaan. Oi, oi. Omaa suoritusta. 157. Ojamäen laukaus tiedetään. 157. Ja vieläkö tulee meikille se oma on siinä? Sinne vaan illalla maskiin sitten. Hai toi kaveri. Seuraavaksi viime Mäntylästä ruotsalaista väriä Alexander Ytteren. 150 pommi lähtee ensimmäisellä. Pommittaa kyllä erinomaisesti. Joo, kolme pommia, 147, 150, 150 kertoo kyllä jotain tasosta ja laukauksesta. Sitten haastajilta Lukas Vuoroon. Ja katsotaan minkälainen on sitten hänen pommiinsa 139 kilometriä tunnissa ensimmäiseen. Seuraava yritys 143. Ja vielä viimeinen paukku lähtee 137. Niin, omalle kulos myöskin Huuka Hassalle. Kyllä. Nyt sitten jännityksellä odotetaan noita yhteenlaskettuja virallisia tuloksia.